Heipä hei, muusut ja mulkut Huuskosen kanssa ollaan ajamassa Frequestia niin, että meikäläisen jalat täällä huti tyhjää, eli Huuskosella on polkimet ja mulla on ratti, kuten voin noista valitun ajoneuvon muodossa päätellä. Sanoit sinäkin jotakin. Hei. Hei, sieltä tuli ytimäis, hei. Ajetaan muutama kisa tietokonetta vastaan, tai muutama kisa, yksi kisa ensin, mutta viisi kierrosta. Tosiaan mulla on ratti, mutta mä en pysty vaikuttamaan vauhtiin millään tavalla, joten kaikki on sitten... Syyttäkää Huuskosta. Niin, yhteispelin puolella on tämä sitten lopputulos. Sitten lähdetään kisailemaan. Olisiko tää sopiva kamera? Näihin voida edelläkään polkimia. Lähden katsomaan, missä polkimet on. Mä en nyt myöskään tunne rataa. No se ei haittaa. Mikähän nappulla vaihtoi kameraa? Toi ei oo. Ei. Tuolta, no niin. Tää on ehkä helpompi tää. Myös vähän blokkaa toi. No tää on kupla tossa. No toi on pienempi tai kauempi kupa, niin se ehkä ymmärtää paremmin. Tää on kyllä pikkusen haasteellisen näköistä, kun... Ei Sanoisinko, että ohjaaminen ehkä helpompaa kuin kaasun jarrun painaminen. Saatte nyt johtojahtia tiellä. Tai jos meidän tamat. Ei! Se on tuolla toi auton alhaan 1.7. Eli damakehan on siellä niinku ylätasolla, eli kaikki vaikuttaa. Ai. Kumossa. Oliko siinä? Millähän nappula tämä nostetaan pystyyn? Voit painaa tätä ei mitään nappia. Mikähän nappula se on? R. Noni, sieltä löytyy. Päätä mitä tahti kiihdyttää, kun painat mitään nappua kaapin. Niin on tuossa vikana, ei. Meni oikeelle. Käännä. Jarru painetaan vaan, jos on pakko. Jarru on vauhdin surma. Kaikki. Tu tehosti. Ei tässä mitään tehostimia, paitsi sydämessä. Moi, Dani. Ja katolla. Ei tää nyt kyllä voittoa tässä kisasta. Meillä meni jätkät harjoituskierroksella paremmin. Joo, mutta siellä ei ole ketään muuta liikenteessä. Joo, mutta eipä ne on nyt meitä hirveästi. No ei tästä tässä kohtaa, ei kyllä. Hoitta! Mä nyt saa se suoritus. Suoritusjännitys, mikä tästä tulee. Tuli heti paineet. No. Come on! Meillä on vielä lenkätin. Se on joku varmaan hirttänyt kiinni tai jotain. Käänny. Niin. Tää on jännä fiilis, kun ei oo polkimia. Pelkästään joku loppuohja ei hirtty kaasu käytettävissä. No ei ihan pohjaasti hirritty sen. Toi me otetaan ja toi on meidän päänahka tavoite. Meillä on vielä... Ops! Pitää lukee niinku monta asiaa tavallaan. Ai lucky look. Lucky lukee. Suorilla aina kaasupohja ja mutkissa pikkasen himmataan. Ja... No, musta mikä käsijarru nappula on tässä? Tuossa karttiin viime kierroksella, että nyt meni hyvin. Tämä on aika rankkaa, kun ei ole mitään ohjasta, jos et tosiaan saa vääntää kyllä kaikkiin suuntiin. Yhtä vitsymin lähdet tuolta betoniporhasta. Joku spinnas tonne. Yes! 19! Kyllä. Aika monta jo tipa. Hyppy! Tästä tulee toinen. Sitten himmailla. No. Lähti ratti käsistä. Sitten pitää katsoa, että ei pääse kippaamaan ja antaa vähän vastaohjasta siihen suuntaan, että se... Itse asiassa tulee lämmin tässä.
yhtään ettei niinku jeesaa se, että on kesä ja... Meni vähän pitkään. No. Otin kyllä letkaa kiinni ihan. Yhtään jeesaa se, että on kesä ja kuu. Se ei kärpästä. Itselleks tänne yliopasta tuu. Katu, ei kai. Mitäs me ajetaan? Miten minä pitää ajetaan? Tietä pitkin. Autolla. En ole kysymystä. Millä autolla me ajamme? Tää on joku Nissani. Veikkaisin 200SX. Olisiko? Kuplaa tuossa yläkerran puolella. Se on selkeä. Kaikilla sama vastaava testi. Kaikilla on sama testi. Törmää, paukota. Oitus! Paitsi että me ei saatu, se oli kierroksella jäljessä, joka on 19 edelleen. Hei! Sinne meni katolensa se. Mitenpä tuut seikkailemaan tälle puolelle? Tielle takaisin! Jesus! Ah. Vaarallinen nuudeli voi tekemään kilpailun. Kohta. Älä päättää. Saa. Ei, me hävittiin. Tiputti varmuuria. Pelkele. Ei hitto, tiputtiin 2 vuoroa tosta. Meillä on kierros vielä aika ennen. Eikä ole. Ei olekaan. Jeesus sentään. Kisa päälle, eli Banger Race ja 23 vastustajaa, Sun Race, Same as Player ja Intense Damage on. Eli siis, no äskenkään kyllä ollut hirveästi vahinkoa noista vastustajista, että se oli... Oliko se RS-resetti? RS-resetti, joo. Ja C-stä voi vaihtaa kuvakulmaa, sä voit vaihtaa eri kuvakulmaa. Okay. On vaikea tunnistaa, mikä näistä autoista, kun katsoo täältä sivussa. Okei. Pikkusen rytimät. Tuosta välissä, ei! Nyt kaasu pois sieltä. Pikkusen jäähtyy toi kuulokkeiden johto sinne väliin. Ei. Tää meni nyt tosi aikaiseen vaiheeseen tää. Jolta lähti rengas jo. Toivottavasti se on me. Ops! Ääni vaikuttaa. Nyt oli. Tämä suorata se R tonne se kisalle. Toisaan toisen kuulokkeen johto on vähän. Tää muuten pistää hanttiin jonkun verran tää. Vähän tota hakusessa. Joo, se paiskoo tossa varmaan. No. We're done. Viimeistä sieltä. Nyt saa olla pari ohitus se kyllä kasvu. Toinen, eli ensimmäinen, sieltä tulee 20. Paljon se äsken oli? Mä otin viimeisenä äsken. Ei vaan siinä kisassa. En muista mikä se oli. 21 taisi olla. Se on meidän tavoite rikkossa. Se kyllä tää, ei tää, mutta se äsken siellä. Jeesus sentään! Tuo ei, siinä oli tommonen. Mikä tuo juttu? Sitä mä en edes nähnyt. Mä just sitä betonitestintä oikeassa. Jos haluat, niin voidaan vaihtaa kamera kulmaa kyllä. Monet no. Kamera saattaa olla. Saattaa olla, se on vaikeampi nähdä sitten ne kurvit, kun ne tulee, kun ei ole tuttu rata. Saadaan yksi. 23 saan taas toiseksi viimeisenä. Jesus! Tätä ei oo tullutkaan... Ei kaadu. Jääkyypyille kipullaan. Helvettiä! Mitä tapahtuu? Mennään kummituksena vielä. Noni. Rengas vähän vipottaa tuon vasen etu. Kato kun tää kääntyy. Meinaa kaatuu tossa. Paino pisti sut korkealle. Kyllä, kippaa toi kolmella pyörällä tosta. Liian paljon jarru tossa kohtaa. Juu. Parempi jarru melkein on, kun se liikkuu. Jesus, vaikuttaa kuulokkeeseen. Noni, ei, kaide. Fuck.
saa kyllä aika paljon veivätä tos edes takaisin tuota. Joo. Tää on kyllä varsin metkä tää. Eikös meidän pitää kamera kuvaamme tätä setupia silleen, että näkee minkä se vinkutus että on, mutta tota. No, kyllä kamera melkein vaatis, jos haluaisi välittää tunnelma. Ehkä sit ensi kerralla. Ui, vitsi, meni laitata kaidetta. Tiukka. Ei jää siihen kaiteeseen. Siis kuitenkin ihan kunnon fysiikkamoottori. Tässä on ihan siis niinku silleen fysiikka. Ei. Parempi fysiikkamoottori kuin monissa peleissä, mutta ei tietenkään missä me ohitaan kohta kierroksella. Nyt on huono, Nyt ei, ei kommunikaatiot pelannut. Siinä vetää tuosta hyppyristä niin sanotusti. Niin se, että me no ei, mä vaihoin taktiikkaa sitten jossain vaiheessa. Käännä. Nyt se on täysillä. Elikkä. Nyt meitä ohi tuu kierroksella. Toi ensimmäisenä menemme toi keltahattuinen volkkari. Taklataan. No. Ei. Mitäs meillä? Ei mennä kovin kovaa. Kaasu on pohjassa. Viimeinen kierros. Sillä lähti alta toi ratti. Ei käänny. Meillä on eturengas. Eturengas ehkä irti vasen. Mikähän nappulilla se vaihtaa? Nyt se voi päätä. Tässä oikeesti tulee kuuma tässä käännellessä. Mulla on hiki. Siellä on varmaan kuulee ratti. Joo, siellä rengas puuttuu. Joo, meillä ei ole. Se vaikuttaa tää vasemmalle kääntymistä aika dramaattisesti. Mikähän? Oho, nyt sä painat jotain. Tai sit me jäätiin. Eikö se jäätiin kummiin? Kukkulalle. Mä en tiedä millä lakkoilla tässä näkee taaksepäin tässä niinku ilman pädiä. Pitää vissiin katsoa seuraavaan kierrokseen, jos tätä vielä jatketaan, niin tänne rattiin nappuilla meillä voi vaihtaa. Itse asiassa pitäis painaa. Meillä ei sulla kirjasta vaihtoehtoja, mutta se navi näppäin niin siitä alaspäin. Se varmaan näyttää kamera, mutta voidaan katsoa vaikka. Enempää ei pysty kääntämään. Maksimit. Tulla hitaasti noin vasemmalle. No se on viimeinen kierros, niin Foxes. Noin. Aika jännä. Hyvin se meni. Semmonen ajelu siinä, onko mietteitä kuinka huonosti meni? No. Ylöspäin voin mennä. Aika paskasti meni, mutta tota. Elämä on semmoista. Voisi olla parempi. Ensi kerran jatketaan luultavastikin. Kiitoksia ja lopettakaa kanavan tilaus. Hei.